Tuo on aika hyvä juttu kyllä tuo elokuvateatteri. Ai joo. Vähän piristystä. Me käytiin kattoo yksi italialainen tämmönen klassikkoleffa. Okei. Polkupyörävaras. Ootko nähnyt se? Muistapa silloin, kun mun mummo vei lapsena elokuviin. Ja... Karkkilassa on aina kiva käydä. Eikö se ole? Tää tuntuu oikeesti kotilta. Tuntuu kotilta ja Karkkila on vähän kuin yksi perhe. Hyvä, kun teet Metsurin tarina elokuva. Kyllä. Tulen katsomaan sitten, kun on valmis. Ja näytetään se Laikassa ehdottomasti. Kyllä, ehdottomasti. Karkkilassa on kuulemma 1 000 € neliöasunnot toistaiseksi vielä, ennen kuin sitten kaikki stadilaiset hyppää tänne ja vie ne kaikki. Muutetaan tänne. Tämä on minun rakkaustarinani liittyen Karkkilaan ja taiteeseen ja elokuvaan. Joo, me ollaan oltu nuoresta asti kovia faneja. Okei. I've been here a long time and I kind of like this village, if I call it village. It's 9,000 people, but it's a village for me and I want to give something back. Perjantaina tehdään kaikkialaista historiaa. Ei enää kukaan muista Karnessa.